Oli taas päivän parhaita vitsejä. Vili, minne ollaan menossa? Olemme menossa Hesaan stadiin. Hesaan. Ja Intolan kalastaja hattu. Se on tullut oikeesti tyylikäs. Joka ei edes Stormin hattu. Musta tuli kalaa. Mitä tehdään ekana Helsingissä? Mennään tapaan Mauri. Kyllä, tapetaan se. Mä meinasin, että mennään syömään. Ehkä syödään Mauri ja sen jälkeen syödään se. Siis se ruoka ei Mauri. Helsinki! Nyt mennään ihan ekana. Tiedättekö, että tossa on R-kioski ja sit tossa on R-kioski. Hashtag Helsinki. Mauri! No niin, meillä on eka piste löydetty. Ja hommahan nimi on juoksupressi. Juuri näin. Kuten Vili näyttää. Tästä hypätään tohon. Siltäsi koko ajan yli. Vili, sä nyt eviidät niitä kiviä sinne ulkopuolelle. Niin se on mun syy. No niin. Kato, Tinta vaan pystyy. Yö eikä päivä. No niin. Vielä suuremmalla syyllä. No niin! Ai! Tuo oli hyvä. Joo, mä Nyt on baby, ollaan meitä kuvattiin. Oikeesti. Joo, jotain, yksi mies. Takattiin antavat rattailta tuolla. Oikeesti kuvattiin. Me ollaan kahteen kuin ikäs. äsken Ai niin, me oltiin just äsken silleen, joo, ei, onneksi juoksupressi ei oo rankimpia, et swingit on ja nyt sit vedetään swingejä. Kenen idea tää oli? Seuraava piste. Täältä penkiltä tähän. Kyllä. Sotkeko pojat? Intoki. Nice. Heti ekalla. Heti ekalla tiimi. Näit sä kun mä hyppäsin, tuo lintu tuli tuolla alkaa. Niin. No niin, Vili, antaa tulla. Ei, Ei. se oli lähellä. Se oli ajatuksen tasolla onnistunut. Otetaan kans tää. Siihen penkille. Mulla ei riitä tähän ihan pommi. Haluut sä? Mitä? Oliko se kinkkahyppy? Mitä? Jännää. Ota vahvemmalla jalalla sen isku vastaan. Niin. Kyllä. Nyt oli jännää. Mä oon KK eli kinkkojen kuningas. Niillä on kyllä kinkkojen kuningas. Niillä on kinkkojen meemi. Ei, mä oon kinkkojen kuningas. Niin. Jätkä sai kaikki kautta, ei vitsi. Laita siihen reunalle. Laita siihen reunalle ja kato. On tommonen. Oh! Aika kova kyllä.
Miten Maurikin pääsee sitä ali, mut mä en? En just törmännyt tuohon oksaan. Mä huomasin. Lauri, mankipresi. Nyt on jännää. Nyt oli liikaa. Niin sieltä sentti vielä. Nyt tuli liikaa. No niin, siinä meni raja. Siinä sä rajat sitä saa liikuttaa tasan 50 senttiä, joka tää 51. Noniin. Sitten tulee poliisit paikalle. Luottamus. Into, miltä tuntuu? Luottamuspula on nyt vakava. Vakava. Se on vakava. Kyllä! Miltä nyt tuntuu? Ai tuntuuko miltään? Hyvä. Hyvä JD-burger-ateria. Nyt matkataan Pasilaan, eli Böleen. Näinpä. Tää on hyvä, kun sä kuvaat mua ja kaikki muut puhuu. Mitä? Sit mä syöt stikkoa. Seuraava parkourspotti on löydetty täällä Pasilassa. No niin, sit vaan sen. Sitten Lauri tekee se. Nice. No joo, on. No joo, mutta se toinen spotti on tästä hyppy tähän tasajalkaa ilman vauhtia. Eikä alkaa strippaan täällä pistää kameraa. No niin. Ei sitten. Hetkonen pojat. Lauri, näytä sun hieno. Joo. Siinä Lauri mittailee kuuluisaa juoksupressiä. No niin. Onko tällä juoksupressillä joku hieno nimi? Pasilan pommi. Minä on kyllä hyvä nimi juoksupressille. Vai oot sä se Pasilan pommi? Aa. Ja sama minne mä menen, niin mä pommi. Lauri on Pasilan pommi, koska Lauri on Pasilassa. Kouvolan pommi. Kuopion pommi. Ja kedi. Melkein. Oi. Se oli lähellä. No niin! Sinne se meni. Ei sulla oo kolme, sulla ei oo mitään. Kun haet vaan juokse pyörän alla, niin kaikki on hyvin. Menikö se? Kiitoksia. Ei kyllä näkynyt kamerassa, kun Into oli edes, mut... Nice. Melkein. Noin. Täällä me nyt siirrytään spotilta spotille. Eikö niin, Lauri? Kyllä. Jees, olemme saapuneet seuraavalle pisteelle. Lauri tekee sitä taustalla. Siis vitsi hämähäkkiä, vois itekin vetää ylös. Ihan hyvä, mut... Ehkä vois olla parempi. Joo. Sit siitä vielä ylös. En mäkään. 1,5 vuoteen. Nyt. Mä omalla elämäni Spider-Man. Aina mikä puuttuu, niin se hemmetin kuuma tyttöystävä. Ei, Vili toi ihan ole. Lauri ja Maurille.
God, look at the ceiling. Just stay calm, everyone. Oh, we're all going to die here. Estimating 10 minutes before catastrophic failure. MP meidän Helsingin matkasta. Hyvä matka. Sattuu Ai polviin. että. Hieno matka ollut tähän mennessä. Ja oli MP meidän Helsingin menosta. Tää oli oikein hauska, että tää onnistui tälleen. Tai siis on ollut. Ja niin kuin, Eihän tää nyt vielä loppunut. jos ikinä etsitään Vain tätä on. Helsingin seudulta kämppää, niin sieltä löytyy. Sieltä löytyy. Tästä onks tää nyt tennispalatsi? Ees. Häm. Vähän niinku Spider Häm. Helsinki Art Museum. Peter Porker, also known as Spider Ham. My name is Peter Porker. Spider Ham, friendly neighborhood Spider Ham. Spins a web, that's the gig, kind of. Vili kiittää ja Vili kuittaa. Vili kuittaa. Samoin Into, samoin Mauri ja samoin minä. No niin, sit puretaan nää setit. What a pig. I'm right here.